Oppitunti 1, konferenssiistunnot. Hei! Osallistun tähän konferenssiin. Oletko vielä käynyt millään sessiolla? Kyllä, osallistuin muutamaan mielenkiintoiseen tapahtumaan tänä aamuna. Se on hienoa. Mitä aiheita he käsittelivät? He keskustelivat teknologian ja koulutuksen innovaatioista. Nämä ovat tärkeitä aiheita. Opitko jotain uutta? Täysin. Sain hienoja ideoita työhöni. Se on mahtavaa. Verkostoituminen on myös iso osa näitä tapahtumia, eikö niin? Kyllä. Tapasin taukojen aikana inspiroivia ihmisiä. Haluaisin myös olla yhteydessä samanhenkisiin ihmisiin. Oppitunti 2, lemmikit ja valvomattomat eläimet. Vaikka pidämmekin parempana, että lemmikkejä ei jätetä ilman valvontaa, ymmärrämme, että se on joskus välttämätöntä. Täsmälleen. Joillakin ihmisillä on kiireiset aikataulut. Mikä on mielestäsi paras ratkaisu tähän? Ehkä palkkaat lemmikinhoitajan tai käytät lemmikkieläinten päiväkotia. Se on hieno idea. Se pitää lemmikit turvassa ja onnellisina. Kyllä, ja se antaa omistajille mielenrauhan. Entä lemmikkien kouluttaminen olemaan itsenäisempi? Sekin voisi auttaa. Se vie kuitenkin aikaa. Totta. Kärsivällisyys on avainasemassa eläimiä koulutettaessa. Oppitunti 3, intiaanien viljeleminen. Tiesitkö, että intiaanit elivät maanviljelyllä tällä kuivalla alueella? Kyllä, he kasvattivat useita satoja selveytyäkseen. On uskomatonta, kuinka he sopeutuivat ympäristöönsä. Täysin. He osasivat käyttää käytettävissä olevia resursseja. Maanviljelyn on täytynyt olla haastavaa sellaisissa olosuhteissa. Kyllä, mutta he kehittivät tekniikoita saadakseen sen toimimaan. Heidän tietämyksensä maataloudesta on vaikuttavaa. Se todella on. He ymmärsivät maan ja sen tarpeet. Nykyaikainen maatalous voisi oppia paljon heidän käytännöistään. Oppitunti 4, mekkokoot. Löysitkö itsellesi sopivia mekkoja? Kyllä, onneksi heillä oli erikokoisia mekkoja. Se on hienoa. Oletko kokeillut muutamaa? Minä tein. Jotkut olivat täydellisiä ja toiset olivat hieman tiukkoja. On aina mukavaa, kun heillä on hyvä valikoima. Täysin. Pidän siitä, että kaupat palvelevat kaikkia. Minkä tyylin päädyit valitsemaan? Valitsin klassisen loogin, jotain yksinkertaista mutta eleganttia. Se kuulostaa ihanalta. Oppitunti 5, jännittäviä muutoksia. Se kuulostaa jännittävältä. Millaisia muutoksia harkitset? Ajattelen muuttaa uuteen kaupunkiin uutta alkua varten. Vaa. Se on suuri päätös. Kyllä, mutta minusta tuntuu, että on aika uudelle. Oletko jo päättänyt, mikä kaupunki? Katselen muutamia vaihtoehtoja, mutta mikään ei ole kiveen hakattu. Valintojen tutkiminen on varmasti hauskaa. Se todella on. Rakastan uusien paikkojen löytämistä. Voin kuvitella. Mitä toivot löytäväsi sieltä?
Oppitunti 6. Terveelliset valinnat. Täysin. Entä sokeripitoiset juomat? Vältätkö niitä? Kyllä, yritän rajoittaa niitä mahdollisimman paljon. Se on fiksua. Mitä juot tilalle? Enimmäkseen vettä ja yrttiteetä. Ne ovat virkistäviä. Minun pitäisi varmaan tehdä samoin. Se vaikuttaa suuresti siihen, miltä minusta tuntuu. Näen sen. Oletko kokeillut uusia makuja? Kyllä, tykkään kokeilla erilaisia yrttisekoituksia. Kuulostaa herkulliselta. Oppitunti 7. Internetongelmat. Kyllä, valitettavasti wifi-signaali laskee jatkuvasti. Se voi olla niin turhauttavaa. Se todella on. Tarvitsen luotettavan yhteyden työhön. Oletko harkinnut palveluntarjoajan vaihtamista? Harkitsen sitä, mutta minun on tutkittava vaihtoehtoja. Se on hyvä idea. Haluan varmistaa, että saan parasta mahdollista palvelua. Ehdottomasti. Et halua keskeytyksiä tärkeiden puheluiden aikana. Täsmälleen. Oppitunti 8. Metsän ihmeet. Oletko koskaan tutustunut lähellä oleviin vanhoihin metsiin? Rakastan niitä metsiä. Ne ovat täynnä saniaisia ja ainutlaatuisia kasveja. Kyllä. Minusta marjojen monimuotoisuus on kiehtovaa. Tiedätkö, mitkä ovat syötäviä? Kyllä minä. Jotkut marjat voivat olla herkullisia, mutta sinun on oltava varovainen. Ehdottomasti. On hämmästyttävää, kuinka nämä kasvit ovat sopeutuneet ajan myötä. Oikein. Luonnolla on oma tapansa menestyä. Se on kuin piilotettu maailma. Olen samaa mieltä. Metsän läpi käveleminen tuntuu kuin astuisi toiseen valtakuntaan. Lisäksi metsän äänet ovat niin rauhoittavia. Se on kuin luonnon musiikkia. Kyllä. Voisin viettää tunteja vain kuuntelemalla ja tarkkailemalla. Oppitunti 9. Keskimukavuus. Se on melko keskeinen täällä, eikö? Kyllä, sinulla on helppo pääsy kaikkeen. Se on loistava paikka asua. Rakastan sitä, että kaikki on kävelymatkan päässä. Täsmälleen. Helpottaa elämää paljon, varsinkin shoppailussa. Ja kahvilat ovat aivan nurkan takana. Täydellinen nopeaan kahviin. Kyllä. Nautin vierailusta pienessä kahvilassa, jossa on ulkoistuimet. Minä myös. On mukavaa rentoutua ja katsella ihmisiä. Lisäksi siellä olevat leivonnaiset ovat upeita. En voi vastustaa heidän suklaakroissanttejaan. Oppitunti 10. Ruutuajan kamppailut. Olen viime aikoina yrittänyt vähentää ruutuaikaa. Se on hyvä idea. Siitä voi kuitenkin olla vaikea päästä irti. Tiedän. Olen alkanut asettaa itselleni rajoja. Se kuulostaa fiksulta lähestymistavalta. Miten se toimii? Se on haastavaa, mutta tunnen oloni tuottavammaksi ilman häiriötekijöitä. Voin samaistua. Olen huomannut,
että minulla on enemmän aikaa lukemiseen. Täsmälleen. Ja ulkona viettäminen on myös virkistävää. Olen nauttinut kävelystä puistossa useammin. Se on loistava tapa katkaista ja ladata. Oppitunti 11. Ratkaisujen aikatauluttaminen uudelleen. Kuulin, että he ajoittivat jotkin tapaamiset. Kyllä, he tekivät. Näyttää siltä, että he ovat löytäneet vaihtoehtoisia ratkaisuja. Se on hyvä. On tärkeää olla joustava suunnittelussa. Täysin. Se auttaa pitämään kaiken raiteilla. Arvostan sitä, kuinka kaikki mukautuvat muutoksiin. Minä myös. Se osoittaa hyvää tiimityötä ja kommunikaatiota. Se tekee työilmapiiristä paljon positiivisemman. Ehdottomasti. Tunnen itseni motivoitunemmaksi, kun asiat sujuvat hyvin. Toivotaan, että tämä jatkuu tulevissa projekteissa. Oppitunti 12. Matkaunet. Olen ajatellut käydä Thaimaassa. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Milloin aiot mennä? Toivottavasti pääsen syksyllä. Ilman pitäisi olla täydellinen. Kyllä. Lisäksi pääset kokemaan festivaaleja. Täsmälleen. Olen kuullut, että heillä on vilkkaat juhlat. Ja ruuan siellä pitäisi olla uskomatonta. En voi odottaa kokeilla aitoja thaimaalaisia ruokia. Sinun on jaettava kaikki kokemuksesi, kun palaat. Ehdottomasti. Otan paljon kuvia näyttääkseni. Oppitunti 13. Kaupunkien signaalit. Tiesitkö, että Toronton keskustan rakennukset estivät signaalit? Todella. En ollut kuullut sitä. Miten se ratkaistiin? Kun CN Tower rakennettiin, he ratkaisivat ongelman säätämällä tekniikkaa. Se on kiehtovaa. On uskomatonta, miten innovaatio toimii. Kyllä. On mielenkiintoista nähdä, miten tekniikka kehittyy. Ja kuinka se sopeutuu kaupunkiympäristöön myös. Täsmälleen. Kaupungit muuttuvat jatkuvasti, samoin tekniikkamme. Se saa ajattelemaan kaupunkielämän tulevaisuutta. Ehdottomasti. Mietin, mitä innovaatioita on tulossa seuraavaksi. Oppitunti 14. Historialliset näkökulmat. Monet ihmiset vihasivat kirkon voimaa tuolloin. Kyllä, ja he ottivat vastaan Lutherin muutoksen ideat. Se oli merkittävä ajanjakso historiassa, eikö niin? Täysin. Protestanttisella uskonpuhdistuksella oli valtava vaikutus. Se muutti uskonnon ja yhteiskunnan suuntaa. Ja se herätti keskusteluja, jotka ovat edelleen ajankohtaisia. Kyllä. Keskustelu uskonvapaudesta jatkuu. On mielenkiintoista nähdä, kuinka historia muokkaa nykyisyyttämme. Todellakin. Voimme oppia niin paljon näistä tapahtumista. Oppitunti 15. Eläinten kohtaamiset. Näitkö apinanäätöksen eläintarhassa? Kyllä. Nuo apinat tekivät temppuja tehdäkseen meihin vaikutuksen. Rakastin, kuinka leikkisä he olivat.
ja siellä oli apinavauva, joka takertui äitinsä selkään. Se oli niin ihana. Se sulatti sydämeni. Tiedän. Luonto voi olla niin viehättävää katseltavaa. Se saa sinut todella arvostamaan villieläimiä. Täysin. Jokaisella eläimellä on oma persoonallisuutensa. Meidän pitäisi käydä eläintarhassa pian uudelleen. Oppitunti 16. Laskutuksen hämmennys. Pyydän anteeksi laskuun liittyvää sekaannusta. Ilmeisesti siinä oli virhe, eikö? Kyllä, he veloittivat minua väärin. Se voi olla turhauttavaa. Oletko ollut yhteydessä asiakaspalveluun? Minä tein. He auttoivat ja korjaavat sen. Se on hyvä kuulla. On tärkeää ratkaista nämä ongelmat nopeasti. Täsmälleen. Arvostan heidän nopeaa vastaustaan. Se on helpotus, kun asiat järjestyvät. Kyllä. Pidän silmällä seuraavaa lausuntoani. Oppitunti 17. Tunnemusiikki. Tiedätkö, se saattaa tuntua typerältä, mutta musiikki oli niin kaunista, että itkin. Se ei ole ollenkaan typerää. Musiikki voi herättää syviä tunteita. Kyllä. Se todella liittyy sydämeen. Minusta tuntuu samalta, kun kuulen tiettyjä melodioita. On uskomatonta, kuinka musiikki kertoo tarinan ilman sanoja. Täsmälleen. Se voi viedä sinut takaisin erityisiin hetkiin. Rakastan sitä, kuinka se voi kohottaa tai lohduttaa meitä. Kyllä. Se on universaali kieli, jonka me kaikki ymmärrämme. Jaetaan suosikkikappaleemme ensi kerralla. Oppitunti 18. Keskustelujen aloittaminen. Kun tapaat uusia ihmisiä, on parasta aloittaa yksinkertaisista aiheista, kuten harrastuksista. Olen samaa mieltä. Harrastukset ovat hyvä tapa murtaa jäätä. Mitä harrastuksia yleensä mainitset? Puhun usein rakkaudestani maalaamiseen. Se herättää kiinnostusta. Se on upea harrastus. Maalaatko usein? Kyllä, aina kun löydän vapaa-aikaa. Se on rentouttavaa. Minun pitäisi kokeilla sitä. Mistä maalaamisesta pidät eniten? Rakastan maisemia, ne ovat niin eloisia ja täynnä elämää. Se kuulostaa kauniilta. Haluaisin nähdä työsi jonain päivänä. Oppitunti 19. Suositut ohjelmat. No, tämä Skifi-ohjelma on saamassa suosiota. Todella. Mistä on kyse? Se on täynnä odottamattomia käänteitä ja kiehtovia hahmoja. Kuulostaa kiinnostavalta. Pidän hyvästä juonenkäänteestä. Erikoistehosteet ovat myös vaikuttavia. Ne vetävät sinut todella mukaansa. En malta odottaa, että pääsen tarkistamaan sen. Mikä on otsikko? Sitä kutsutaan galaktisiksi seikkailuiksi. Sinun pitäisi katsoa se. Lisään sen listalleni. Katsotko usein? Kyllä, joka viikko. Se on pieni pakoni todellisuudesta. Oppitunti 20. Hyvästi. Ehdottomasti. Oli mahtavaa nähdä sinut.
Sinä myös. Pidä huolta ja pidä yhteyttä. Aion. Suunnitellaan tapaavamme pian uudelleen. Kyllä, tykkäisin siitä. Voimme saada kiinni enemmän. Ehkä ensi viikolla. Kuulostaa täydelliseltä. Laitan sinulle tekstiviestin myöhemmin. Hienoa. Odotan sitä innolla. Minä myös. Ihanaa päivää. Samoin sinä. Oppitunti 20. Urheilu ja yhteiskunta. Kuulitko viime aikoina urheiluliigojen muutoksista? Kyllä. On kiehtovaa, miten historia muokkaa näitä liigoja. Täsmälleen. Vuoden 1896 oikeusjuttu todella vaikutti asioihin, eikö niin? Se teki. Se avasi ovia monille pelaajille. Ja nyt näemme enemmän monimuotoisuutta joukkueissa. Täysin. Se on heijastus yhteiskuntamme kehittymisestä. Rakastan sitä, kuinka urheilu voi yhdistää ihmisiä. Minä myös. Se on loistava yhdistäjä eri kulttuureihin. Ja se opettaa tärkeitä elämäntunteja. Oppitunti 22. Hoitotyö ja yhteiskunta. Hoitotyön takana on paljon historiaa, eikö niin? Kyllä, on mielenkiintoista, kuinka käsitykset ovat muuttuneet ajan myötä. Oikein. Monet sairaanhoitajat nähtiin tuolloin negatiivisessa valossa. Täsmälleen. Heidät tuomittiin usein epäoikeudenmukaisesti, eikö niin? On surullista ajatella heidän kohtaamaansa leimaa. Se todella on. Mutta nyt hoitotyötä arvostetaan suuresti. Kyllä. Ne ovat elintärkeitä terveydenhuoltojärjestelmällemme. Täysin. Heidän omistautumisensa on inspiroivaa. Ja heillä on niin tärkeä rooli yhteisössämme. Oppitunti 23. Järjestäytyminen. Auttavatko luettelot mielestäsi järjestäytymisessä? Ehdottomasti. He pitävät minut ajan tasalla kaikesta. Olen samaa mieltä. Se auttaa visualisoimaan, mitä on tehtävä. Täsmälleen. Lisäksi asioiden tarkistaminen tuntuu palkitsevalta. Kyllä. Se antaa onnistumisen tunteen. Ja se vähentää stressiä hallitsemalla tehtäviä. Varmasti. En voi kuvitella elämääni ilman listoja nyt. Ne helpottavat elämää niin paljon, eikö niin? Ehdottomasti. Se on yksinkertainen, mutta tehokas työkalu. Oppitunti 24. Makeat houkutukset. Kaipaatko koskaan karkkia, vaikka se ei olekaan terveellisintä? Koko ajan. Näitä makeita herkkuja on vaikea vastustaa. Eikö? Mutta liika voi vahingoittaa hampaitamme. Kyllä, yritän rajoittaa itseäni, mutta se on vaikeaa. Kaikessa on kyse tasapainosta, luulen. Totta. Pientä hemmottelua siellä täällä on ok. Täsmälleen. Kohtuus on avain makeisten nauttimiseen. Ja terveellisempien vaihtoehtojen löytäminen voi myös auttaa. Täysin. Hedelmät voivat tyydyttää makean suun. Oppitunti 25. Sanomalehtien rooli.
Sanomalehdet todella muuttivat tapaamme kuluttaa tietoa, eikö niin? Kyllä. Ne ovat välttämättömiä jokaisessa suuressa kaupungissa. Ja he pitävät meidät ajan tasalla maailmasta. Täsmälleen. On hämmästyttävää, kuinka he muokkaavat yleistä mielipidettä. Eikö? Ne voivat vaikuttaa yhteiskunnallisiin muutoksiin. Kyllä. Mutta ala kehittyy tekniikan mukana. Totta. Digitaaliset alustat ovat yleistymässä. Mutta perinteiset sanomalehdet ovat edelleen arvokkaita, eikö niin? Täysin. Ne tarjoavat perusteellisen raportoinnin. Oppitunti 26. Ainutlaatuiset eläimet. Oletko koskaan ajatellut, kuinka ainutlaatuisia kengurut ovat? Kyllä. Ne ovat niin mielenkiintoisia olentoja. Ja niitä löytyy vain Australiasta, eikö niin? Täsmälleen. On hämmästyttävää, kuinka erilaiset eläimet sopeutuvat. Kyllä. Jokaisella alueella on oma ainutlaatuinen luontonsa. On kiehtovaa oppia heidän elinympäristöistään. Varmasti. Suojelu on tärkeää näille lajeille. Täysin. Meidän on suojeltava heidän ympäristöään. Levitetään tietoa ainutlaatuisista eläimistä. Oppitunti 27. Hätävalmius. On aina hyvä olla varautunut hätätilanteisiin, eikö niin? Kyllä. Toivottavasti emme kuitenkaan koskaan kohtaa sellaista. Täsmälleen. Mutta on tärkeää tietää, mitä tehdä. Kyllä. Suunnitelma voi pelastaa ihmishenkiä. Varmasti. Se antaa mielen rauhan. Ja perussarjan valmistaminen ei ole vaikeaa. Totta. Vain muutama välttämätön asia voi vaikuttaa. Kyllä. Kannustetaan muitakin valmistautumaan. Täysin. Proaktiivisuus on aina viisasta. Oppitunti 28. Liquid Regulations. Tiesitkö, että nestesäiliöille on olemassa sääntöjä? Kyllä. On mielenkiintoista, kuinka tiukkoja he ovat, eikö? Oikein. Ei alle 100 millilitran nesteitä lennoilla. Täsmälleen. Se on turvallisuussyistä. Kyllä. On hämmästyttävää, kuinka paljon pidämme itsestäänselvyytenä. Totta. Pienillä asioilla voi olla suuri merkitys. Ja näiden sääntöjen tiedostaminen auttaa meitä matkustamaan paremmin. Täysin. Muistutetaan kaikkia niistä. Kyllä. Tieto on voimaa matkoilla. Oppitunti 29. Päivittäistavaraluettelot. Oletko alkanut tehdä ruokalistoja? Kyllä. Ne ovat hengenpelastaja ostoksille. Täysin. Se auttaa minua muistamaan kaiken, mitä tarvitsen. Eikö? Hedelmät, vihannekset ja leipä ovat välttämättömiä. Kyllä. Asioita on helppo unohtaa ilman luetteloa. Täsmälleen. Ja säästää aikaa myös kaupassa. Varmasti. Jatketaan listavinkkiemme jakamista. Kyllä. Se tekee ostoksista tehokkaampaa.
Yhdessä valloitetaan ruokaostokset. Oppitunti 30. Raajat ja resurssit. Oletko kuullut tekoraajoista? Kyllä, ne voivat todella muuttaa elämää, mutta se on valtava haaste. Näyttää mahdottomalta korvata kaikkia kadonneita raajoja. Olet oikeassa. Resursseja ei ole koskaan tarpeeksi kaikille sitä tarvitseville. Miksi näin on? Rahoitus ja teknologia ovat suuria ongelmia. Kaikilla ei ole pääsyä niihin. Se on niin totta. Mitä voidaan tehdä tämän parantamiseksi? Tarvitsemme lisää tietoisuutta ja tukea tutkimukselle ja rahoitukselle. Olen samaa mieltä. Se on tärkeä alue, joka vaatii huomiota. Oppitunti 31. Harrastukset rentoudu. Onko sinulla harrastuksia rentoutumiseen? Kyllä, nautin kirjojen lukemisesta ja kävelystä. Se kuulostaa rentouttavalta. Millaisia kirjoja luet? Enimmäkseen fiktiota ja joitakin mysteeriromaaneja. Ne vievät minut toiseen maailmaan. Rakastan mysteereitä. Ne saavat sinut arvailemaan loppuun asti. Täsmälleen. On jännittävää selvittää juonen käänteet. Onko sinulla suosikkikirjailijaa? Kyllä, pidän todella Agatha Christiestä. Entä sinä? Nautin Dan Brownista. Hänen kirjansa ovat niin mukaansa tempaavia. Oppitunti 32. Tarvittavat järjestelyt. Mitä tarvittavia järjestelyjä sinun tulee tehdä matkaa varten? Minun täytyy varata hotelli ja vahvistaa lentoni. Kuinka kauan varaukseni siirtäminen kestää? Yleensä se kestää vain muutaman minuutin verkossa. Se on kätevää. Entä kuljetus? Minun pitäisi tilata autopalvelu lentokentälle. Hyvä idea. Aina on parempi suunnitella etukäteen. Ehdottomasti. Se säästää paljon stressiä. Minun pitäisi tehdä samoin seuraavalla matkallani. Oppitunti 33. Vauvan varusteet. Mitä mieltä olet pesän käyttämisestä? Ne ovat mukavia, mutta pinnasänky on turvallisempi vauvan kasvaessa. Tuossa on järkeä. Turvallisuus on etusijalla. Täsmälleen. Lisäksi pinnasängyt kestävät pidempään. Oletko tutkinut erilaisia tyylejä? Kyllä, siellä on niin paljon söpöjä malleja. On mukavaa, että on vaihtoehtoja, jotka sopivat sisustukseen. Varmasti. Tyylikäs pinnasänky voi parantaa lastenhuonetta. Rakastan ajatusta teemahuoneesta. Oppitunti 34. Matkasuunnitelmat. Oletko harkinnut matkustamista tänä kesänä? Kyllä. Olen innoissani vaihtoehdoista. Mitä maita katsot? Ajattelen Eurooppaa. Kulttuuri on hämmästyttävää. Hieno valinta. Oletko tarkistanut viisumivaatimukset? Ei vielä, mutta pitäisi. On tärkeää suunnitella etukäteen. Täysin. Jokaisella maalla on erilaiset säännöt. Tutkin niitä tänä iltana. Kiitos muistutuksesta. Ei hätää. On parempi valmistautua.
Oppitunti 35. Varausstrategiat. Milloin yleensä varaat matkasi? Pidän parempana sesongin ulkopuolella, on halvempaa. Älykäs strategia. Myös arkipäivävaraukset voivat säästää paljon. Täsmälleen. Lisäksi vähemmän väkeä parantaa kokemus. Oletko löytänyt hyviä tarjouksia viime aikoina? Kyllä, löysin hyvän hinnan hotellille. Se on mahtavaa. Missä asut? Mukava paikka lähellä rantaa. Ei malta odottaa. Kuulostaa täydelliseltä rentoutumiseen. Oppitunti 36. Terveellinen välipala. Kaipaatko koskaan jotain makeaa tai suolaista? Koko ajan. Yritän valita terveellisempiä välipaloja. Mihin yleensä haet? Rakastan hedelmiä tai pähkinöitä sirujen sijaan. Se on hyvä idea. Minunkin pitäisi kokeilla sitä. Kyse on tasapainosta, eikö niin? Täsmälleen. Terveellinen välipala pitää energiatasoa korkeana. Lisäksi tuntuu hyvältä tehdä parempia valintoja. Samaa mieltä. Jaetaan välipala-ideoita. Oppitunti 37. Valuuttakeskustelu. Tiedätkö kuinka monta neljännestä tekee dollarista? Kyllä, 4/4 muodostaa dollarin. Täsmälleen. Ja dollari on 100 sentin arvoinen. Se on oikein. On mielenkiintoista, miten valuutta toimii. Haluan oppia eri valuutoista ympäri maailmaa. Minä myös. Niillä kaikilla on ainutlaatuinen muotoilu ja arvot. Mikä on lempivaluuttasi? Rakastan värikkäitä seteleitä muista maista. Ne kertovat todella tarinan kulttuurista. Oppitunti 38. Taiteen tutkiminen. Oletko koskaan kokeillut maalausta tai piirtämistä? Kyllä, rakastan sitä. Taide avaa uuden ilmaisumaailman. On hämmästyttävää, kuinka luovia voimme olla. Täysin. Se on myös terapeuttista. Onko sinulla suosikkimediaa? Nautin akvarelleista. Se on niin sulavaa ja eloisaa. Se kuulostaa kauniilta. Voisin kokeilla sitä. Sinun pitäisi. On hauskaa kokeilla värejä. Tutkin sen ehdottomasti. Oppitunti 39. Päivittäinen rutiini. Onko sinulla tietty rutiini töiden jälkeen? Yleensä käyn salilla heti sen jälkeen. Se on hienoa. On tärkeää pysyä aktiivisena. Kyllä, se auttaa minua rentoutumaan pitkän päivän jälkeen. Onko sinulla tiettyä treeniä? Rakastan kardio- ja voimaharjoittelun yhdistelmää. Se on tasapainoinen lähestymistapa. Se pitää asiat mielenkiintoisena, varmasti. Voisin liittyä joukkoon joku ilta.